Jos saisit valita, olisitko ruuvimeisseli vai jakoavain? Hei, mitä sä haaveilet? Mitä sanoit? Jos olisit työkalu, mikä sä haluaisit olla? Etkö voi kysyä mitään typerämpää? Joo, ootko sä vielä rakastunut Ulrikiin vai et? Työkaluja tai ei, sä olet yksi naulapää. Uusin Koulunlehti tuoreena painosta. Rosa ja tonnikalasalaatti. Entinen huippu-urheilija Jim Morales kertoo, miten työntää kuulaa murtamatta varpaitaan. Opettaja Hertz paljastaa, miten MP3-soittimesta tehdään jännitemittari parilla säädöllä ja yksinoikeudella kuva Yumi Ishiyaman salatusta menneisyydestä. Mistä te tuon kuvan saitte? Sori, mutta journalismin yksi perussäännöstä on, ettei lähteitä paljasteta. Me voidaan vaan sanoa, että sun ystävältä, joka on parhaillaan harrastushuoneessa. Kunhan saan hänet kiinni. Miksi sä teit noin typerästi? Mitä nyt? En mä nimeä sanonut. Mestareiden finaali. Suosikit brasilialainen kahvi johtaa saksalaista makkaraa. 6-5. Jännitys on kova. Voi tuskin kuulla hiiren hipinän kupal... Varmaan joku tyttöystävistäsi. Haloo? Ai moi Milli. Joo, mitä nyt? Mitä? Miksi hän niin teki? En enää koskaan anna teille skuuppia. Voidaanko pelata? Joo, pelataan vaan. Mulla on pieni ongelma Jumin kanssa. Sun on pakko auttaa mua. Mitä sä nyt teit, Odd? Pieni jekku vaan. Ei iso juttu, mutta sanoit se olit sä. On nyt kiltti. Mä kysyin, mitä sä teit, Odd. Hei, ystävyyden nimeen. Mä tulen katumaan tätä, mä tiedän. Suostutko Liokosaturin kunniasanalla? Joo, okei. Yes! Odd! Säkö annoit tän kuvan Millille ja Tamialle? Miksi sä suutuit? Sä oot söpö siinä. Kerrankin tuo Henna on oikeassa. Näin on. Pinkki sopii sulle, Jumi. Mahtaa tuntua tyhmälle, kun oot naurannut niin monesti mun tyylille. Musta on mun väri. Musta niin kuin sun silmä, jos et peräänny. Tulkaa pojat, mä haluan taas voittaa teidät pingiksessä. Nyt otat opiksesi, koska annan rehtorille listan kaikista tempuistasi 2 vuoden ajalta. Hän takuulla ilahtuu. Syytät väärää tyyppiä. Mä annoin sen kuvan heille. Säkö se olit? Miksi sä niin teit? En yhtään tiedä. Senkin hönö. Älä puhu mulle enää koskaan. Kiitti, sä oot oikee kaveri. Älä ole niin varma. Jumi, lainatko sun pinkkiä pukua Halloweenina? Saanko lainata sun peruukkia? Olkaa nyt jo hiljaa. Onko kaikki hyvin? Sä näytät vihaiselta. Mikä hätänä? Mä en halua puhua siitä. Mitä tapahtuu? Me löydettiin uusi kopio verkosta. Tuhotaan se tänä iltana. Nähdään tehtaalla myöhemmin. Selvä. Nyt mulla on historiaa. Nähdään. Myönnä pois. Hän näyttää kamalalta pinkissä, vaikka sulle tuo väri sopi tosi hyvin. Ei hätää, Jeremy. Skidi on kiinni. Hienoa. Mä aktivoin tornin. No, kenet siirretään tänä iltana? Mä äänestän Jumia ja Ulrikia. Heillä toimii yhteistyö. Ei käy. Mä menen mieluummin yksin kuin hänen kanssaan. Uskomatonta. Hei, rauhoitu Jumi. Mene Saudin kanssa. Joo, käy. Miksi et tuli mun kanssa? Hän ei ollut niin tyhmä, että nolasi mut koko koulun edessä. Odd, meidän pitää puhua. Mä muutin mieltäni. Nyt ei ehdi, sori. Siirron aika, Jeremy. Eikä, no vauhtia, herätys siellä. Odota nyt hetki, Odd. Miksi kaikki on niin kireitä tänään? Teleporttaa Odd. Teleporttaa Jumi. Missä te olette? Keskellä lumimyrskyä. Tosiaan voi olla missä vain. Mä taidan nähdä jonkin tukikohdan. Me mennään katsomaan. Selvä, okei. Tule, mennään. Olkaa varovaisia. Kerron, että
Tervetuloa, Ulrik. Mitä sä teit, että Jumi suuttui noin paljon? Ilmeisesti mä annoin sen kuvan lehteen. Tuo kuulostaa enemmän Nodin tyyliseltä tempulta. Hassua, että sanoit noin. Hän on tosi vihainen. Tiedätkö, miten saat lekyteltyä hänet? Ainoa keino on kertoa totuus. Jeremy, löysin lisätietoja. Liiton tukikohta. Sijainti 63 astetta, 16 minuuttia pohjoista leveyttä, 143 astetta, 15 minuuttia itäistä pituutta. Olette Siperiassa, sananvaltaamassa tutkimustukikohdassa. Mä etsin pohjapiirrosta. Menkää te sillä aikaa sisään. Miten Ulrik saattoi tehdä niin? En ole koskaan ollut näin vihainen kenellekään. Ai silloin kun mä heitin sun matikan läksyt uuniin. Se oli hieno temppu. Yritätkö päästä hengästäsi vai mitä? Älä nyt, Jumi. Myönnä pois. Se kuvajekku oli aika hauska. Ei. No kyllä se oli. Eikö sun mielestä? Se oli inhottavaa. En edes tiedä, voinko pitää häntä ystävänä tämän jälkeen. Mitä sä ajattelet? En mitään. Keskitytään vaan tehtävään. Ei Jeremy, joka löysit pohjapiirustuksen. Hetki vielä. Okei, mä löysin sen. Menkää käytävän päästä rappusiin, niin pääsette alas kellariin. Menossa ollaan, Einstein. Itku, aktiivinen torni. Jumi, Sana hyökkää vastaan. Selvä. Hyökkää? Miten? En tiedä. Näette sitten. William! Kuulitko, Jeremy? Xana teleporttasi Williamin. Se on inhottava yllätys. Niin on. Nyt olisi hyvä aika deaktivoida torni. Hoidossa. Menkää te huoneen toisen pään ovelle. Ailiita, aktiivinen torni on teistä itäänpäin. Menossa. Laskeudutaan. Täältä tulee ajokin. Kiitos, Jeremy. Lasernuoli! Tule, Odd! Vauhtia! Mä tulen. Jeremy, William lukitsi oven. Ei hätää, mä hoidan sen hetkessä. Okei, nyt pitää vaan löytää sähkömagneettilukon koodi. Kestättekö sen aikaa? Yritetään. Lasernuoli! Olkaapa hyvä, se ei saa maukene. Hienoa, Einstein! Lasernuoli! Jeremy, mihin päin me mennään? Se on toinen käytävä vasemmalle. Okei, mennään. Ulrik, Ailiita, kuinka menee? Me nähdään aktiivinen torni. Hyvä, täältä katsottuna kaikki näyttäisi olevan hyvin. Menkää vain. Huomas vaan koordinaatiota. Sitä tarvitsette. 2 tarantelaa suoraan edessä. Strateginen perääntyminen.
John seuraa teitä. Piiloutukaa, kunnes Ailita deaktivoi tornin. Okei, piiloudutaan vieriseen huoneeseen. Wow, tää on kuin Frankensteinin labra. Mitähän nämä kaikki on? En tiedä. Näyttää joltain keitolta. Ja alkaa näyttää aivokeitolta. Olet virtuaalisessa ympäristössä nimeltä Lieko, ja sinun on päästävä pois sieltä. Katso, löydätkö vaikka oven tai jotain. Melkein. Meidän pitää puskea läpi. Parempia ideoita. Ei. Toimiikohan se?